Takujärvissä hyvä fiilis. Tänään saadaan todennäköisesti melkein 3 viikon putki poikki. Ja nyt on tietysti kyseessä puunkaatoputki. Tässä on nyt tosiaan 3 viikkoa nuohottu aika tiiviisti, melkein yötä päivää. On ollut kiipeilykaatoja, on ollut tavallisia kaatoja, halkomishommia ja vaikka sun mitään. Ja tänään sitten käydään neljä asiakasta tuossa läpi. Ensimmäisessä kohteessa on 4 kappaletta koivuja, ne tullaan uusi omakotitalo, ne pitää saada tontti puhtaaksi. Toisessa kohteessa on 1 isompi pihakoivu, mikä sitten saadaan polttopuumittoihin. Sitten 3. kohe on 1 pienempi pihakuusen kiipeilykaato. Ja sitten 4. kohe on sitten siellä on muistaakseni 4-6 puuta. Noin 6 puuta saattaa olla. Vanha asiakas, vakioasiakas Jaalasta, lähdetään sinne sitten kaatelemaan loput. Ja sitten vielä päivän päätteeksi pitää lähteä hakemaan kalavenehuollosta. Päästään viikonlopuksi huilaamaan, leputtamaan lihaksistoon, niin lähdetään poikien kanssa käymään kalassa. Mutta ajellaan tästä nyt ensimmäisen asiakkaan luokse ja katsotaan minkälaista settiä siellä on tulos. Pitkä päivä tulee taas ja katsotaan miten jaksit. Oikein hyvää videon katselua teille. Se on moi.
niin kuin näette, niin tää on yli puolet väliin ihan pehmeä. Niin, mutta jos toi latvakki on noin lahoa, niin se tee paljon vahinkoa, kun se on tuossa. mitään säädä. Joo, näinhän se on tietysti. Niin, eihän se mitään säädä, kun no, jos pian on sahaa, niin siinä on... No, me olisin kaatanut. Sä kaata. Me olisin kaatanut sen jo. Ei se ihan naapuri on pelännyt, että se kaatuu pehmiin. Aivan, siellä tällaisia puita saisi olla missä. Ei enää. Tuohon se vois niinku mennä kyllä. Se on vaan meidän...
Viimeinen savotta hoitettu. Vähän aikaa, kun vielä jaksaa. Mm-hmm.
Eipä aika joku oksa ota kiinni. Paljon se paino? Joku. Tää? 100 kiloa. Niin. Tonne sulta varmaan. Joo. Nyt otti kiinni. Helpompi ottaa täältä alhaan. Kestääkö se nosti? No eikä se ole hyvä. Joo, se oli joku 175 kiloa oli tää. Niin oli. Kyllä se on oikein vesi sui. Kyllä työntää vesi. Tai mitä lienet maahalaa ja... Alka ole sitten vähän painavaa. Kyllä se on, nyt se on aika lailla painavimmillaan kyllä tuo puhutti. Semmonen homma. Ihan me tällä tuulella unohdetaan nää. Voi tiedä missä kunnossa meidät. Niin. Saakeli kun se heittää sen puuskan, niin ei sitä kannata leikkiä. Ei, jos olisi tasainen semmonen nätti pieni tuuli, niin sit olisi hyvä, mutta on hito puuskan. Pyörittää vielä. Sellainen. No niin. Sellaista settiä oli tälle päivälle. Siinä oli ensimmäisessä paikassa 4 koivua. Ja ne oli kyllä, osa oli aika lahoja, että vähän jo piti miettiä, että uskaltako niitä käydä kaatelemaan, kun on vähän tuo tuuli alkoi jo aamulla voimistumaan ja sitten kun niistä ei oikein tiedä niistä pitopuuosuuksista, että minkälaisia vahvuuksia siellä on, mutta kaavettiin sitten se viimeinen siihen toiseen suuntaan tielle päin ja hyvinhän se sitten kuitenkin meni, mutta ei noiden kanssa ei kyllä ole leikkimistä. Sitten toisessa kohteessa kaavettiin iso koivu ja siinä oli kansa aika paha lahovika jo latvaosuuksilla, mutta tyvi oli kyllä vielä kunnossa, ei ollut siinä mitään. Se oli ihan helppo kaato. Se pätkittiin polttopuiksi. Ja mitäs sitten tapahtui? Niin sitten oli se pienemmän pihakuusen kaato. Siinä oli taas sellainen, että ei mihinkään suuntaan sovi. Vaikka ei ollut kovin iso puu, niin semmosen nää kaatumaan. Jotenka ei siinä auttanut muu kuin pistää piikkikengät jalakaan ja pikkusen sitten nyt lähtee autot ohi. Minä olen täällä tietokkina, mutta ei se mitään haittaa. Niin duoda, mitä minä olin sanomassa. Niin sitä kuusesta, että se piti sitten kiipeillä ja pätkiä palasena sitä maa. Siinä asiakas halusi käyttää ne puut polttopuuna, mikä on ihan hyvä homma. Kyllä se kaikki puu, mikä vaan palaa, niin kannattaa käyttää. Sitten tämä viimeinen kohde, missä oltiin, niin nyt täytyy kyllä sanoa, että nyt on jo sellainen keli, että
kyllä enää puita kaata. Kyllä on niin mahdoton tuuli ja puustane ennen kaikkea. Siinä oli toisessa puussa iso koivu. Suhteellisen haasteellinen. Pää kallellaan pihasaunan tai saunamökkiin päin. Ja piti saada sitä kuusi aitaa vasten menemään. Ja niin siinä sitten kävi, että tuuli otti ihan tolkuttomasti siihen puuhun. Ja se lohkes. En ehtinyt, tuli just tunkkia laittamassa siihen vielä, että saa sillä työnnettyä vähän sen ja sit sahattua lopun pitopuun pois. Niin eikö se niin valtava paine tuli sinne latvaan, että sehän niin lohkesi siitä. Onni onnettomuudessa mitään ei sattunut. Alkoi kuulumaan ääni, niin osasi jo heittäytyä siitä sivuun, että se ei lohki. Viimeinen puu sitten meni ihan hyvin, ei ollut mitään ihmeempiä. Nyt meidän pitää vielä käydä sitten hakemassa meidän kalaveneessä. On ollut tuossa jukakoneessa huollossa. Kausihuollossa silloin öljyt vaihettui ja nippulat ja nappulat voijeltu, niin lähdetään kahtomaan, mitä myös sieltä saadaan kotiin viimeiseksi. Ihmetellään kohta lisää.